Tuossa tulee hämärä, niin sanottu. Tai jopa näet pitää liian kirkkaana ton valon. Näkyisi ehkä paremmin, jos tää olisi. Ei sinne ole mitään muuta kuin noin kirkkaat, ne nyt näkyy vähän paremmin. Yrität zoomauskin kyllä ihan Ei, varmaan tarkemmat. Sitten kun valot pistää, niin kamera sekoo. Voisiko vaikka tuoda tosta läheltä Joo. Jotain siitä. Ei ihan kerran ottaa zoomiin riittävän kauan, mutta melkein koko ohiverran. Eikö antanut? Kyllä se, mä saan kyllä niin kuin aika hyvin sen. No, nyt pysyy hyvin. Nytkö sai selvä? Joo, Elikkä kun nuo valot häikäs. todennäköisesti jotain joo. Sitten se tuli kuitenkin sen verran läheltä tosta noin. Niin. Nyt mä tosta kohta. Joo, aika hyvin. Aika hyvin. Sulla on hyvä kamera. Siinä riittää valovoima. Eikö se lasku, niin tästä ei tule niin hirveän iso tiedostoa, niin mä saan vielä. Ajan alas. Saakko nyt. Saaks tän laittaa YouTubeen tänne?